Tässä videossa katsotaan nyt vapautumistekniikka tämmöisestä tilanteesta, että tulee tämmöinen ranneote. Eli vastustaja, ota vaan ihan tiukasti. Tämmöinen tilanne. Ja nyt ihan alkuun, tämä on niinku semmoinen hyvin tyypillinen asia, mitä treenataan monessa kamppailulajissa. Niinku ihan kun lähdetään harjoittelemaan erilaisia vapautumisia, niin tämä on semmoinen yksi ensimmäinen askel siinä. Ja tämähän nyt ei vielä ole semmoinen realistinen tilanne, että kukaan tulisi tälleen, että seisotaan vaan tälleen paikalla näin ottamaan kiinni. Mutta tämä on nimenomaan harjoitus, semmoinen helppo tapa lähteä harjoittelemaan näitä asioita. Että tämä ei ole vielä tosiaan se tosi tilanteen harjoitus, mutta tässä harjoitellaan sitä reagoimista ja sitä, että oppii niin kuin henkisestikin kestämään sitä, että toinen ihminen on lähellä ja tarttuu kiinni. Että sekin voi olla monille tosi painostavaa, varsinkin jos on semmoinen luonne, että on niin kuin tosi painostavaa tosiaan, että joku tulee lähelle ja ottaa kiinni. Niin nämä, vaikka tehdään tämmöisiä fyysisiä harjoituksia, niin on samalla myös henkisiä harjoituksia, eli kannattaa sekin pitää mielessä. Nyt tästä lähdetään vapautumaan sillä tavalla, että täällä etusormen ja peukalon välissä on eniten tilaa lähteä niin kuin irtautumaan. Eli ei yritetä nyt tällä tavalla ruveta riuhtomaan tässä. Tämä on semmoinen tyypillinen, mitä tapahtuu paniikissa. Yritetään, ja vielä jos se vastustaja vettää tuonne päin, niin ruvetaan niin kuin vastaan kiskomaan voimalla. Et siinä on kaksi voimaa sitten vastakkain ja se voittaa kumpiko on vahvempi. Mutta tuolla on tuommoinen pieni aukko, mistä päästään pois. Näin. Elikkä minä käännän tätä kättä vähän tälleen sivuttain. Ja tuosta etusormen ja peukalon välistä lähden vetäisemään. Se pitää olla vähän semmoinen räväkkä liike. Et ei hirmu hittaasti, siitä ei pääse, mutta silleen räväkästi näin. Ja tärkeä asia on aina myös heti opetella se, että on jämäkkä tukeva asento. Jalat ei ole tälle vierekkäin. Sitten käy helposti näin, että se on huono se asento, että mulla on heti semmoinen jämäkkä tukeva asento ja minä käytän vähän vartaloa myös tässä, että en kiska yritä niin kuin pelkästään kädellä vettää, vaan käytän vartaloa myös. Ja sitten mulla voi olla mikä tahansa tämmöinen puolustusasento, mikä nyt tuntuu itselle sopivalta. Elikkä etusormen ja peukalon välistä pois ja sitten otetaan etäisyyttä, että ei jäädä tää eteen seisomaan. Jos tulee ristiinote, elikkä äsken oli samaan puolen käsi, nyt tulee vastakkaiselta puolelta. Nyt ei päästä tähän suuntaan, mutta päästään tänne toiseen suuntaan pois. Eli joko näin, tai että käännetään tällä tavalla kättä. Että se vähän riippuu. Joo, että jos mulla on käsi tälleen peukalo ylöspäin, niin sit voi olla hyvä kääntää tuonne sivulle päin ja taas vartalosta voimaa siihen. Näin. Simppeli. Jos sillä vastustellaan tosi iso koura, että se saa nuo otettua silleen, että tähän ei jääkään aukkoa tähän sormien väliin, niin siitä on otan vaan sillä toisella kädellä. Noin, niin joo, että nyt sitä on vaikeampi sit päästä riuhtastua pois, kun jos saa ihan yhteen asti nuo sormet, niin voidaan ottaa toinen käsi avuksi tähän näin. Että nyt minä molemmilla käsillä ja taas vartalolla kiskasen itteni pois. Tämä on nimenomaan, jos ajatellaan vaikka naisten itsepuolustusta, niin todennäköisesti se hyökkäjä, jos se on mies, niin ei välttämättä aina, mutta todennäköisesti on vahvempi kuin se nainen. Niin pitää olla semmoisia tekniikoita, että ne toimii vahvempaa vastaan. Elikkä jos ei lähekkää heti tästä näin, niin sit voi ottaa toinen käsi avuksi. Sitten jos tulee molemmista käsistä ote näin, niin nyt sama periaate, elikkä nyt se peukalo ja etusormi, mutta tästä on vähän hankala lähteä niinku tälleen ristiin, mutta voidaan lähteä tänne ylöspäin. Ja ihan ekana semmonen vielä tästä otan vaan kiinni, niin huomio on se, että mulla oli sormet auki sen takia, että sinä voit kokeilla, että jos sulla on käsi nyrkissä verrattuna siihen, että sormet suorana, niin sormet suorana se vähän paksuuntuu tuo ranne. Eli ne sillä tavalla liikkuu jänteet
siellä, että se on vähän paksumpi näin sormet suorana. Tässä tehdään nyt tälleen, että laitetaan kädet lähekkäin. Tähän voi liittyä vielä se, että tönästää vastustajaa niin kuin ensin vaikka jalkovälin tai mihin vaan. Mutta nyt lähdetään tänne ylöspäin ja viistoon pois. Eli kädet yhteen ja viistoon pois. Ja taas se vartalo, että minä en jää tähän tälleen. Pidän vaan tiukasti kiinni. En jää tähän niin kuin, yritän vaan näillä käsillä niin kuin kiskoa. Vaan mulla on tukeva asento taas jaloilla, kädet yhteen ja viistoon pois. Okei, nytten tähän voi liittyä se tositilannetta, jos ajatellaan, niin todennäköisesti jos otetaan, joku ottaa ranteesta kiinni näin, niin siihen liittyy todennäköisesti tämmönen veto, että se haluaa vetää sen ihmisen jonnekin mukaan, tai voi olla, että joko ranteesta tai täältä ylempää, niin voi olla myös, että työntää. Tai voi olla, että ottaa kiinni ja sitten lyö esimerkiksi sitä vettää näin ja sitten tulee lyönti. Että tämä on niin kuin nyt lähempänä sitä realismia ja pitää tosi äkkiä sen takia reagoida siihen, että ei voi siinä jää miettimään. Semmoinen pieni välikommentti tähän, että näitä vappautumisia siis harjoitellaan ensin paikaltaan, se on turvallista ja helppoa, ja sen jälkeen sitten tämmöisestä liikkeestä, eli se treenikaveri lähtee joko vetämään tai työntämään, ja siihen sitten tehdään se sama vappautuminen, mitä harjoiteltiin paikaltaan. Niin semmoisen haluan tähän lisätä, että ei tule epäselvyyksiä erilaisista tilanteista, se voi tulla eri kulmista ne otteet, että se ei välttämättä tarvitse tulla suoraan edestäpäin, vaan se voi tulla myös sivulta tai selän takkaa ja tälleen, niin näihin kaikkiin on hyvä opetella reagoimaan ja mitä enemmän toistoja vaan tekee, niin sitä varmemmaksi se tulee. Mutta se tosiaan, että kun siihen yhdistyy joku tämmöinen veto- tai työntöliike, niin se on lähempänä sitä realismia. Eli siitä se on seuraava askel, miten harjoitellaan näitä vappautumisia. Nyt minä näytän tässä vielä yhden sitten vaihtoehtoisen tekniikan tähän, että jos vastustaja lähtee vetämään. Eli muistat sen, että se että pääset irti, niin se on se kaikista tärkein asia, mutta tässä seuraavassa tekniikassa harjoitellaan hyödyntämään sitä vastustajan niin kuin liikettä, että jos se lähtee vetämään, niin ei pistetäkään voimalla vastaan, vaan käytetään hyväksi sitä vastustajan vetoliikettä. Semmoinen tosi hyvä tekniikka, kun jos tapahtuu sillä tavalla, otan vaan kiinni tuolla kädellä. Ja nyt jos se vastustaja lähtee vetämään, niin eli nyt mitä minä teen, niin kun ei tarvi vielä vettää, minä näytän ensin, että ei satu mitään, niin näytän rauhallisesti, että kun tapahtuu se veto, niin minä en pistä voimalla vastaan siihen liikkeeseen, vaan lähden niin kuin mukaan siihen liikkeeseen ja sitten lasken tuon kyynärpään vastustajan rintakehää kohti. Eli jos lähdet vetämään, näin. Tämä on nyt näin hitaasti näytettynä. Eli sä voit ottaa niin kuin askeleen taaksepäin, kun vedät. Näin. Minä mukkailen sitä liikettä. Ja nyt tämä sattuu sen verran, että minä todennäköisesti sitten pystyn siitä irtautumaan. Ja sitä enemmän se sattuu siihen vastustajaan, mitä kovempaa se nyt haluaa tulla riuhtamaan. Eli vielä kerran, veto. Näin. Ja tämä voi tulla mahdollisesti kasvoihinkin, mutta tuo on vähän semmoinen turvallisempi alue, että ei kuitenkaan haluta niin kuin kokonaan tappaa sitä ihmistä. Mutta tuonne. Jos se vastustaja vettää itse, niin minä mukkailen sitä liikettä. Ja yksi vielä semmoinen sitten tekniikka, että jos tuleekin tälleen, että otetaan selän takkaa molemmista käsistä kiinni. Ja tämä on kanssa semmoinen yksi, mitä voi tapahtua. Niin nyt, mitä lähdetään tekemään, niin kun se vastustaja todennäköisesti painaa minun käsiä yhteen, niin minä en rupea pistämään vastaan tänne ulospäin. Sitten taas voittaa se, kuka on vahvempi. Vaan käytän hyväksi sitä, että mulla on kädet jo lähekkäin. Otan kiinni tuolta vastustajan. Nyt teen sillä tavalla, että vasemmalla kädellä otan kiinni vastustajan oikeasta ranteesta. Eli voit ottaa lähikuvaa vähän tuosta. Eli minä otan tälleen kiinni täällä. Ja nytten, eli tällä kädellä pidän sen vastustajan käden paikallaan. Ja vaaratalolla lähden kiertämään ulospäin. Näin. Eli tällä tavalla tapahtuu se irtautuminen siitä. Eli minä otan kiinni
ja sitten partalolla semmoinen räväkkä liike näin irti. Ja nyt tässä vaiheessa mahdollisesti voin tehdä vaikka rannen lukon tähän kätteen. Tai voin lyödä vaikka avokämmenellä, ei välttämättä nyrkillä tarvii. Ihan, jos nyt on tosi iso vastustaja, niin sen verran tehokas lyönti, että se nyt ei ihan heti hyökkää uudestaan se vastustaja. Se voi olla nyrkki tai avokämmen lyönti tai tämmönen. Mutta irtautuminen tapahtui tosiaan sille, että ranteesta kiinni näin. Ja tähän nyt sitten joku tosiaan jatkojuttu, että se voi olla tietysti ihan tönäsykin irti. Ja sitten taas otetaan etäisyyttä. Eli tuossa oli aika monta erilaista tekniikkaa. Näitä voi treenata ihan kaverin kanssa sille turvallisesti ja oppii semmoista reagointia. Ja että kun joku ottaa, otan vaan kiinni taas ihan tiukasti. Eli nyt vastustaja puristaa tosi kovasti, niin tässä harjoitellaan sitä, että ei tule sitä paniikkia, että tämmöistä apua, mitä minä teen. Vaan minä opettelen, että minä reagoin jollain tavalla siihen, tai jos ei nyt muista tätä tekniikkaa, niin että jotenkin reagoin, että lyön vaikka ensin ja sitten tulee mieleen, että ai niin, sitä pääsi tälle irti. Mutta joo, tässä muutama tämmönen toimiva harjoitus näihin erilaisiin ranneotteisiin.